Oppitunti 1. Ympäristövaikutukset. Maa on niin kaunis, ja meidän on suojeltava sitä. Täysin. Sitä ei pidä määrätä ottamatta huomioon luontoa. Kyllä, on tärkeää tasapainottaa kehitystä samalla kun suojellaan ympäristöämme. En voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän on kasvattava tavalla, joka minimoi haitat. Lisäksi on pyrittävä siihen, että mahdollisimman vähän puita ei kaadu. Täsmälleen. Puilla on keskeinen rooli ekosysteemissämme. Oletko koskaan osallistunut ympäristöhankkeisiin? Kyllä, olen osallistunut puiden istutustapahtumiin, tuntuu palkitsevalta osallistua. Se kuulostaa upealta. Meidän pitäisi järjestää jotain vastaavaa yhdessä. Oppitunti 2. Kieli ja kulttuuri. Suurin osa Quebecin ihmisistä puhuu ranskaa, mikä on kiehtovaa. Kyllä, siellä on ainutlaatuinen sekoitus kulttuureja. Pidän siitä, kuinka kieli muokkaa identiteettiä ja yhteisöä. Täysin. On mielenkiintoista nähdä, kuinka kieli vaikuttaa jokapäiväiseen elämään. Oletko koskaan yrittänyt oppia ranskaa? Minulla on. Uuden kielen oppiminen on haastavaa, mutta myös palkitsevaa. Olen samaa mieltä. Se avaa monia mahdollisuuksia yhteydenpitoon. Kyllä, ja se parantaa matkakokemusta vieraillessasi ranskankielisissä paikoissa. Ehdottomasti. Kielen ymmärtäminen voi johtaa syvempään kulttuuriseen näkemykseen. Oppitunti 3. Ongelmanratkaisu. Näyttää siltä, että olemme yrittäneet kaikkea, mutta se ei vieläkään toimi. Tiedän. On turhauttavaa, kun ratkaisut eivät tuota tuloksia. Onko jotain muuta, mitä voimme tehdä asioiden kääntämiseksi? Ehkä meidän pitäisi ideoida uusia ideoita yhdessä. Se on hieno idea. Joskus erilainen näkökulma voi auttaa. Täsmälleen. Listataan kaikki mahdolliset vaihtoehdot, joita emme ole tutkineet. Hyvää pohdintaa. Saatamme törmätä ratkaisuun, jota emme olleet harkinneet. Olen varma, että löydämme tavan saada tämä toimimaan. Kyllä. Ryhmätyö johtaa usein läpimurtoihin. Oppitunti 4. Koulutanssien nostalgia. He todennäköisesti muistavat ensimmäistä koulutanssiaan juuri nyt. Mietin, olenko jonain päivänä tarpeeksi aikuinen saadakseni oman ikimuistoisen tanssini. Se on suloinen ajatus. Koulutanssit ovat sellainen kulkurituaali. He todella ovat. Se on yhtä aikaa jännittävää ja hermoja raastavaa. Muistatko, mitä käytit ensimmäisessä tanssissasi? Kyllä, minulla oli kirkkaan sininen mekko. Se tuntui niin erikoiselta. Se on ihanaa. On mukava muistella niitä muistoja. Täysin. Kyse on kokemuksesta ja hauskanpidosta ystävien kanssa. En malta odottaa, kuinka tulevaisuuden tanssit ovat vielä jännittävämpiä. Oppitunti 5. Harjoittelumotivaatio. Löysin tänään söpöjä legginsiä. Ne on niin värikkäitä ja mukavia. Se kuulostaa hienolta. Tyylikkäät treenivarusteet voivat todella motivoida sinua harjoittelemaan. Täsmälleen.
Kun tunnen oloni hyväksi pukeutumisessani, treenaan todennäköisemmin. Olen täysin samaa mieltä. Se lisää itseluottamusta harjoittelun aikana. Oletko löytänyt suosikkitreenivaatteita viime aikoina? Kyllä, sain sopivan setin, josta pidän ehdottomasti. Se on mahtavaa. Yhteensopivat sarjat voivat saada sinut tuntemaan olosi kootuksi. Täysin. Lisäksi niitä on hauska käyttää, kun kokeilet uusia rutiineja. Puetetaan yhdessä uudet asumme seuraavaan triiniin. Oppitunti 6. Laskeutumiskokemus. Kun pääsimme lähemmäs laskua, kaikki tuntui niin sujuvalta. Kyllä, Tasha ja Tonya säteilivät katsellessaan näkymää. Uuteen paikkaan saapumisen jännitys on aina uskomatonta. Täysin. Tuntuu kuin uuden seikkailun jännitys olisi vasta alkamassa. Rakastan nähdä maisemien muuttuvan laskeutuessamme. Minä myös. Se saa sinut arvostamaan maailman kauneutta ylhäältä käsin. Näitkö kuinka innoissaan kaikki olivat laskeutumisen aikana? Kyllä. Se on tarttuvaa, voit tuntea energian ohjaamossa. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uuteen kohteeseen yhdessä. Oppitunti 7. Luonnon värit. Tiesitkö, että veri on punaista? Se on niin elävä väri. Kyllä, ja joskus taivas on punainen yöllä tai aamulla. Täsmälleen. Nuo auringonlaskut ja nousut voivat olla henkeä salpaavia. He todella ovat. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi luoda niin upeita visuaaleja. Rakastan katsella värien muuttumista auringon laskiessa. Minä myös. Se on kuin kaunis maalaus, joka avautuu edessäsi. Oletko koskaan yrittänyt vangita niitä hetkiä valokuviin? Kyllä, otan usein kuvia kultaisen tunnin aikana. Valaistus on täydellinen. Se on hieno idea. Se todella parantaa kohtauksen kauneutta. Oppitunti 8. Muistitekniikat. Olen lukenut siitä, kuinka psykologit tutkivat, kuinka ihmiset muistavat numerot. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä olet oppinut? He käyttävät usein tekniikoita, kuten paloittelua, auttaakseen muistamaan jaksoja. Kyllä, jakamalla ne pienempiin ryhmiin on helpompi muistaa. Täsmälleen. Minusta on kiehtovaa, kuinka aivomme toimivat tiedon kanssa. Se on. Onko sinulla muita muistitemppuja, joita käytät? Joskus luon tarinoita tai assosiaatioita muistaakseni asiat paremmin. Se on fiksua. Tykkään käyttää muistiinpanoja vaikeisiin käsitteisiin. Näistä on todella apua. On hämmästyttävää, kuinka luovia voimme tulla muistiin. Oppitunti 9. Illallissuunnitelmat. Tarkistan sen. Entä ruoka? Pitäisikö meidän tehdä ruokaa vai syödä ulkona tänä iltana? Se on hyvä kysymys. Ulkona syöminen voi olla hauskaa, mutta myös ruoanlaitto voi olla mukavaa. Totta. Kotona ruoanlaitto antaa meille mahdollisuuden kokeilla uusia reseptejä. Kyllä. Lisäksi se voi olla terveellisempää ja edullisempaa. Täsmälleen.
Mutta joskus on mukavaa nauttia jonkun muun valmistamasta ateriasta. Olen samaa mieltä. Mitä teistä tekee mieli syödä tänä iltana? Ehkä voisimme tehdä paistettua tai kokeilla uutta pastareseptiä. Se kuulostaa herkulliselta. Mutta olen myös sushin tuulella. Sushi on hienoa. Jos teimme ruokaa, voisimme yrittää valmistaa itse sämpylöitä. Oppitunti 10. Hedelmien poimintapäivä. Oli täydellinen päivä mennä rannalle. Se kuulostaa ihanalta. Mitä teit ennen kuin menit rannalle? Ajoin poimia omalle maatilalle, josta ihmiset voivat poimia omat hedelmänsä. Kuulostaa tosi hauskalta. Mitä hedelmiä poimit? Poimin mansikoita ja mustikoita, ne olivat niin tuoreita. Nam. Mikään ei ole parempaa kuin tuoreet hedelmät suoraan tilalta. Olen samaa mieltä. Se on myös loistava tapa nauttia ulkoilusta. Nautitko maisemista ollessasi siellä? Täysin. Kentät olivat niin kauniita ja eloisia. Oppitunti 11. Street Food Adventure. Älä unohda kokeilla katuruokaa ollessasi siellä. Täysin. Olen kuullut, että katuruoka on hämmästyttävää siinä kaupungissa. Kyllä. Se on usein paras tapa kokea paikallista kulttuuria. Rakastan, kuinka katukauppiaat tarjoavat ainutlaatuisia ruokia, joita et löydä muualta. Täsmälleen. Lisäksi se on yleensä edullisempi kuin ravintolat. Se on bonus. Millaista katuruokaa olet innostunut kokeilemaan? Odotan todella innolla, että pääsen maistamaan aitoja takoja. Kuulostaa herkulliselta. Haluan myös kokeilla paikallisia jälkiruokia. Kyllä. Makeisten hemmottelu on aina hyvä idea. Oppitunti 12. Lentotarjoukset. Hei. Onko sinulla vinkkejä parhaiden lentotarjousten löytämiseen? Kyllä, ehdottomasti. Matkapäivien joustavuus voi auttaa paljon. Se on hieno vinkki. Olen huomannut, että hinnat voivat vaihdella melkoisesti. Täsmälleen. Joskus lentäminen keskellä viikkoa on halvempaa kuin viikonloppuisin. Pidän sen mielessä. Entä ennakkovaraus? Varaus muutaman kuukauden eteenpäin voi usein varmistaa paremmat hinnat. Tuossa on järkeä. Kuulin myös, että inkognitotilan käyttö auttaa. Kyllä. Se estää verkkosivustoja seuraamasta hakujasi ja nostamasta hintoja. Kokeilen sitä ehdottomasti ensi kerralla. Muita salaisuuksia. Oppitunti 13. Julkisen liikenteen turvallisuus. Kun käytät julkista liikennettä, pidä vain omaisuutesi tarkkana. Se on ratkaisevaa. On helppo hajaantua ruuhkaisissa paikoissa. Täsmälleen. Laukun pitäminen lähellä voi auttaa estämään varkaudet. Kyllä. Yritän aina pysyä tietoisena myös ympäristöstäni. Se on fiksua. On tärkeää luottaa vaistoihisi. Ehdottomasti. Onko sinulla koskaan ollut negatiivisia kokemuksia matkustaessasi?
Onneksi ei. Olen aina ollut varovainen ja valmistautunut. Se on hienoa. Valppaana pysymisellä on suuri merkitys. Jaetaan lisää matkaturvallisuusvinkkejä toisillemme. Oppitunti 14. Keskustelun aloitus. Se on siistiä. Mistä olet alun perin kotoisin? Olen kotoisin Kanadasta. Se on niin kaunis maa. Se on mielenkiintoista. Olen aina halunnut käydä Kanadassa. Sinun pitäisi. Maisemat ja kaupungit ovat henkeä salpaavia. Mikä on lempikaupunkisi siellä? Rakastan Vancouveria. Siinä on upea yhdistelmä vuoria ja merta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen kuullut, että ruokaskene sielläkin on upea. Se todella on. Valittavana on niin monia erilaisia vaihtoehtoja. Haluaisin kokea sen joskus omakohtaisesti. Oppitunti 15. Budjettimatkailu. Tavoittelemme jotain edullista, mutta mukavaa budjettimme puitteissa. Se kuulostaa järkevältä. Vaihtoehtoja on paljon, jos suunnittelemme etukäteen. Täsmälleen. Voimme löytää hyviä tarjouksia, jos teemme tutkimusta. Kyllä. On tärkeää priorisoida tarpeemme ilman ylimenoa. Oletko löytänyt verkkosivustoja, jotka auttavat budjettimatkoissa? Minulla on. On monia, jotka vertailevat majoituksen hintoja. Siitä on apua. Tutkin näitä vaihtoehtoja matkallemme. Hienoa. Voimme tehdä listan mahdollisista yöpymispaikoista. Kyllä. Tulee olemaan hauskaa viettää viihtyisä, mutta budjettiystävällinen matka. Oppitunti 16. Shakespearean Insights. Tiesitkö, että kriitikot paransivat Shakespearen näytelmiä ajan myötä? Se on kiehtovaa. Se osoittaa, kuinka taide kehittyy palautteen avulla. Täsmälleen. Koko näytelmä vaatii korkeita ja matalampia pisteitä tasapainoa varten. Kyllä. Nämä jännityksen ja helpotuksen hetket pitävät yleisön mukana. Runous on myös hänen teoksissaan merkittävässä roolissa, eikö niin? Täysin. Tapa, jolla hän käyttää kieltä, on yksinkertaisesti maaginen. Rakastan sitä, kuinka hänen kirjoitusna liittyy niin moniin teemoihin, jotka ovat edelleen ajankohtaisia. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka hänen näkemyksensä resonoivat läpi vuosisatojen. Aiotaan lukea joku hänen näytelmistään joskus yhdessä. Oppitunti 17. Italialainen keittiö. Pidän todella italialaisesta keittiöstä, erityisesti pastaruuista. Oi, kuulostaa herkulliselta. Mikä on suosikkipastasi? Rakastan spagetti carbonaraa, kermainen kastike on yksinkertaisesti vastustamaton. Se on klassikko. Nautin hyvästä pestopastasta tuoreella basilikalla. Pesto on upea. Oletko koskaan yrittänyt tehdä itse? Kyllä, minulla on. Se on yllättävän helppoa ja maistuu paljon paremmalta tuoreena. Olen samaa mieltä. Sen valmistaminen alusta alkaen lisää astian persoonallisuutta. Lisäksi voit muokata makuja mielesi mukaan.
Täsmälleen. Yhdessä ruoanlaitto voi olla hauska tapa jakaa suosikkireseptejämme. Oppitunti 18. Makea hemmottelu. Heidän suolatun karamellinsa on kuoltava. Et tule pettymään. Todella. Olen kuullut hienoja asioita heidän jälkiruoistaan. Kyllä. Makean ja suolaisen tasapaino on täydellinen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan jälkiruokia, joissa on ainutlaatuinen vivahde. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se on suosikki jälkiruokani valikosta. On. Tarjoavatko he sitä jollain erikoisella? Kyllä, sen päällä on yleensä kauha vaniljajäätelöä. Se kuulostaa taivaalliselta. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan siitä hörkusta. Mennään sinne joskus yhdessä ja nautitaan siitä. Oppitunti 19. Aamiaisbuffet. Hyvää huomenta. Oletko kokeillut aamiaisbuffetta tässä hotellissa? Hyvää huomenta. Ei vielä, mutta olen kuullut sen olevan aika hyvä. Se todella on. Heillä on laaja valikoima vaihtoehtoja. Se kuulostaa hienolta. Mitä ne palvelevat? Kaikkea tuoreista hedelmistä leivonnaisiin ja tilaustyönä valmistettuihin munakkaisiin. Vau! Rakastan, kun hotellit tarjoavat hyvän aamiaisvalikoiman. Kyllä, se on täydellinen tapa aloittaa päivä energisesti. Minun täytyy ehdottomasti tarkistaa se ennen kuin lähdemme ulos. Suosittelen saapumaan paikalle ajoissa voittaaksesi yleisön. Oppitunti 20. Perheaika rannalla. Tapasin tyttäreni rannalla eilen, se oli niin ihana päivä. Se kuulostaa upealta. Oliko sinulla kiva paikka rentoutua? Kyllä. Hänellä oli pehmeä vaaleanpunainen peitto hiekalla, mikä oli täydellinen. Kuinka viehättävä. Tuntui varmasti mahtavalta viettää aikaa yhdessä veden äärellä. Se todella teki. Rakensimme hiekkalinnoja ja keräsimme simpukankuoria. Se kuulostaa niin hauskalta. Nautiko hän siitä? Täysin. Hän rakastaa rantaa ja leikkimistä aalloissa. Voin kuvitella. Rannalla olemisessa on jotain maagista. Kyllä, se on loistava tapa luoda kestäviä muistoja perheen kanssa. Oppitunti 20. Seuraa sosiaalista mediaa. Tämä selittää, miksi heillä on niin suuri seuraaja ja tuki. Täsmälleen. Kiehtova sisältö houkuttelee todella enemmän ihmisiä. Kyllä, ja julkaisujen johdonmukaisuus auttaa pitämään yleisönsä kiinnostuneina. Olen samaa mieltä. On tärkeää luoda yhteys seuraajiin. Seuraatko sinua inspiroivia vaikuttajia? Kyllä, seuraan muutamia, jotka keskittyvät positiivisuuteen ja itsensä kehittämiseen. Se on hienoa. Positiiviset viestit voivat todella kohottaa ihmisiä. Täysin. On mukava nähdä tukevia yhteisöjä verkossa. Meidän pitäisi keskustella siitä, kuinka kasvattaa omia alustojamme positiivisesti. Oppitunti 22. Ystävyyden arvo. Elämässä sinun on valittava ystäväsi huolella. Olen täysin samaa mieltä.
Hyvä ystävä on arvokkaampi kuin kaikki rikkaudet. Täsmälleen. Laadukkaat ystävyyssuhteet rikastuttavat elämäämme monin tavoin. Kyllä, ne tarjoavat tukea ja iloa vaikeina aikoina. Oletko koskaan joutunut ottamaan etäisyyttä myrkyllisistä ystävyyssuhteista? Kyllä, minulla on. Se ei ole helppoa, mutta joskus se on hyvinvointisi kannalta välttämätöntä. Se on totta. On tärkeää, että ympärillämme on positiivisia ihmisiä. Täysin. Hyvät ystävät nostavat sinua ja inspiroivat sinua olemaan parempia. Arvostetaan ja vaalitaan aina ystävyyssuhteitamme. Oppitunti 23. Sosiaaliset kysymykset. Ymmärsin, että yhteiskunnan on ratkaisevan tärkeää tunnustaa sosiaaliset asiat ja taistella niitä vastaan. Täysin. Niiden huomiotta jättäminen vain pahentaa ongelmia. Kyllä, tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. On tärkeää, että jokainen on mukana ja tekee oman osansa. Täsmälleen. Yhteistyö voi johtaa merkittäviin parannuksiin. Oletko osallistunut johonkin yhteisöaloitteeseen? Kyllä, olen osallistunut paikallisiin siivoustapahtumiin ja tiedotuskampanjoihin. Se on upeaa. Tulen mielelläni mukaan tuleviin hankkeisiin. Seurataan yhdessä tulevia tapahtumia. Oppitunti 24. Yksityisyys sosiaalisessa mediassa. Sosiaalisessa mediassa yksityisyysasioista on tullut kuuma puheenaihe nykyään. Kyllä, se koskee kuinka paljon henkilökohtaisia tietoja jaetaan verkossa. Täsmälleen. Monet ihmiset eivät ole tietoisia asiaan liittyvistä riskeistä. Se on totta. On tärkeää perehtyä yksityisyysasetuksiin. Oletko ryhtynyt toimiin tietojesi suojaamiseksi verkossa? Kyllä, olen säätänyt asetuksiani rajoittamaan sitä, mitä muut voivat nähdä. Se on fiksu liike. Meidän kaikkien tulee olla valppaita yksityisyytemme suhteen. Täysin. Meidän vastuullamme on suojata tietomme. Jaetaan vinkkejä yksityisyyden säilyttämiseen sosiaalisessa mediassa. Oppitunti 25. Maun parantaminen. Hieno valinta. Älä unohda lisätä soijakastiketta ja siisamiöljyä maun lisäämiseksi. Se kuulostaa herkulliselta. Nämä ainesosat todella parantavat ruokaa. Kyllä, ne lisäävät makuihin syvyyttä ja rikkautta. Rakastan sitä, että muutamalla yksinkertaisella lisäyksellä voi olla suuri ero. Täsmälleen. Ruoanlaitto on makujen kokeilemista. Oletko kokeillut uusia reseptejä lähiaikoina? Kyllä, tein viime viikolla paistinpannun, josta tuli upea. Se kuulostaa upealta. Haluaisin kuulla kaiken siitä. Jaan reseptin kanssasi. Tehdään joskus ruokaa yhdessä. Oppitunti 26. Luonnon ihmeet. Tärkeimmät nähtävyydet ovat keisiirit ja kuumat lähteet. Se kuulostaa kiehtovalta. Niitä esiintyy erittäin vulkaanisella alueella 1 000 000 vuotta sitten. Kyllä. On uskomatonta ajatella niiden takana olevaa geologista historiaa. Haluaisin nähdä heidät henkilökohtaisesti, luonnon kauneuden täytyy olla upea.
Täysin. Värit ja höyry luovat maagisen tunnelman. Oletko koskaan käynyt geotermisillä kohteilla? Kyllä, kävin siellä viime kesänä, ja se oli henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Suunnitellaan yhdessä matka nähdäksemme. Se olisi hämmästyttävää. Luonnon ihmeiden tutkiminen on aina suuri seikkailu. Oppitunti 27. Dinosauruksen kohtaaminen. Kävelin metsässä, kun yhtäkkiä näin eläimen ihon juoksevan. Se kuulostaa kiehtovalta. Miksi se juoksi? Pian tajusin, että puiden latvojen yläpuolelle ilmestyy jättiläinen dinosaurus. Vau! Sen on täytynyt olla sekä pelottavaa että jännittävää. Se oli surrealistista. En voinut uskoa silmiäni, se tuntui kohtaukselta elokuvasta. Onnistuitko ottamaan kuvan? Valitettavasti olin liian hämmästynyt ottamaan puhelimeni esiin. Voin kuvitella. Näitä hetkiä voi olla vaikea käsitellä. Täsmälleen. Seisoin vain siinä, täysin hämmästyneenä näkystä. Oppitunti 28. Hiekkalinnan hauskaa. Hiekkalinnojen rakentaminen on hauskaa, vai mitä? Kyllä, se todella on. Mutta niitä ei pidä rakentaa liian lähelle vettä. Täsmälleen. Aallot voivat pestä ne pois hetkessä. Muistan kerran, kun rakensin valtavan linnan, ja vuorovesi tuli ja tuhosi sen. Se on se riski, jonka otamme. Mutta se on osa hauskaa, eikö? Varmasti. Aaltojen katseleminen on lumoavaa, vaikka ne pilaisivat kovan työmme. Oletko koskaan ajatellut tehdä sen sijaan hiekkaveistoksen? Kyllä. Se voisi olla luova käänne hiekkalinnan rakentamiseen. Meidän pitäisi kokeilla sitä seuraavan kerran, kun menemme rannalle. Oppitunti 29. Orgaaniset valinnat. Luomuvaihtoehtoihin siirtymisen jälkeen ostan myös luomutuotteita. Se on hienoa. Olen kuullut, että luomutuotteet ovat parempia sekä terveydelle että ympäristölle. Täysin. Minusta tuntuu paremmalta, kun tiedän, mitä käytän kotonani. Kyllä, on tärkeää minimoida altistuminen haitallisille kemikaaleille. Onko sinulla suosikkiluomumerkkejä, joita suosittelet? Pidän todella muutamasta tuotemerkistä, jotka keskittyvät kestävyyteen ja laatuun. Haluaisin kuulla niistä. Odotan aina hyviä suosituksia. Varma. Voin jakaa listan kanssasi myöhemmin. Täydellinen. On hienoa tukea arvojemme mukaisia brändejä. Oppitunti 30. Taloussuunnittelukeskustelu. Älä unohda keskustella ennakoiduista taloudellisista tuotoista suunnitelmissamme. Se on ratkaisevaa. Talouden ymmärtäminen ohjaa päätöksiämme. Täsmälleen. Meidän on varmistettava, että hanke on kestävä pitkällä aikavälillä. Oletko jo tehnyt arvioita? Kyllä, olen alkanut laatia budjettia ja mahdollisia tulolähteitä. Se on hieno aloitus. Tarkastellaan sitä yhdessä tarkentaaksemme lukujamme. Täysin.
Yhteistyö voi auttaa meitä kattamaan kaikki perusteet. Haluan varmistaa, että olemme samalla sivulla eteenpäin. Varmasti. Selkeät taloudelliset tavoitteet pitävät meidät keskittyneinä. Oppitunti 31. Terveydenhuollon huolenaiheet. Kansakunta on laskenut kriittiseen tilaan sairaaloiden sulkemisten vuoksi. Kyllä, se on hälyttävää. Hoitohenkilökunnan leikkaukset ovat vaikuttaneet vakavasti terveydenhuoltoon. Täsmälleen. Monilla yhteisöillä on vaikeuksia saada olennaisia palveluita. On sydäntä särkevää nähdä, kuinka se vaikuttaa ihmisten elämään. Meidän on puolustettava parempaa terveydenhuoltopolitiikkaa pikaisesti. Täysin. Äänemme voi vaikuttaa tietoisuuden lisäämiseen. Oletko ollut mukana aloitteissa tämän ongelman ratkaisemiseksi? Kyllä, osallistuin paikalliseen kampanjaan terveydenhuollon rahoituksen tukemiseksi. Se on kiitettävää. Kaikki ponnistelut ovat tärkeitä muutoksen luomisessa. Oppitunti 32. Oikeudellinen edustus. Useimmissa englanninkielisissä maissa syytetyillä henkilöillä on oikeus saada asianajaja. Se on olennainen osa oikeudenmukaisen oikeudenkäynnin varmistamista. Täysin. Oikeudellinen edustus auttaa suojaamaan heidän oikeuksiaan. Se on ratkaisevan tärkeää oikeudenmukaisuuden säilyttämiseksi oikeusjärjestelmässä. Oletko koskaan miettinyt, miten tämä vaikuttaa syytettyyn? Kyllä, ilman asianmukaista edustusta he eivät ehkä saa oikeudenmukaista tulosta. Täsmälleen. On erittäin tärkeää, että koulutetut ammattilaiset puoltavat niitä. Ihailen niitä, jotka päättävät ryhtyä lakimiehiksi tästä syystä. Minä myös. Heillä on tärkeä rooli lain noudattamisessa. Oppitunti 33. Ajatuksia sodasta. Sota, herrat, katson teitä ja ajattelen Stevenin sanoja. Mihin sanoihin viittaat? Hän puhui usein sodan vaikutuksista ihmiskuntaan ja rauhaan. Se on vahva näkökulma. Sota koskettaa kaikkia osapuolia. Täsmälleen. On tärkeää muistaa konfliktien inhimilliset kustannukset. Kyllä, ja historian ymmärtäminen voi auttaa meitä estämään tulevat sodat. Oletko lukenut hänen teoksiaan? Kyllä, mielestäni hänen näkemyksensä ovat syvällisiä ja ajatuksia herättäviä. Keskustellaanpa joistakin hänen ideoistaan edelleen, ne ovat uskomattoman tärkeitä nykyään. Oppitunti 34. Unikon muisto. Unikot ovat punaisia kukkia, joilla on suuri merkitys. Kyllä, ne muistuttavat minua isovanhemmistani ja heidän tarinoistaan. Ne symboloivat muistoa, erityisesti sodassa palvelleille. Täsmälleen. On koskettavaa nähdä, kuinka kukat voivat edustaa niin syviä tunteita. Oletko koskaan osallistunut muistoseremoniaan? Kyllä, minulla on. Se on kaunis tapa kunnioittaa heidän uhrauksiaan. Se on upeaa. On tärkeää pitää heidän muistonsa elossa. Olen samaa mieltä. Tehdään heidän muistamisesta perinne yhdessä. Kyllä. Se on mielekäs tapa olla yhteydessä historiaamme.
Oppitunti 35. Selkeät rajat. Selkeiden rajojen luominen kollegoiden kanssa on välttämätöntä, etkö usko? Täysin. Se auttaa luomaan kunnioittavan ja tuottavan työympäristön. Kyllä, rajat suojaavat henkilökohtaista tilaamme sekä työn ja yksityiselämän tasapainoa. Täsmälleen. On tärkeää viestiä tarpeistasi ja rajoituksistasi tehokkaasti. Ja se vähentää väärinkäsityksiä ja mahdollisia ristiriitoja tiimin jäsenten välillä. Kyllä. Kun jokainen tietää roolinsa, se edistää yhteistyötä. Uskon, että se rakentaa luottamusta myös joukkueen sisällä. Ehdottomasti. Luottamus parantaa viestintää ja tiimityötä. Se on avaintekijä terveellisen työkulttuurin luomisessa.